No niin, morjesta vaan kaikille. Nyt tehdään toinen osa tästä kuivaaja-videosarjasta. Ja tällä kertaa täytetään kuivaaja. Ensimmäinen video oli tyhjäyksestä. Ja nyt tosiaan laitetaan kauroja lisää tupaa. Meillä jokseenkin tuloa vähän ahdasta tämän siilon kanssa tässä. Voi olla, että mä joudun vetämään nuo pari säkkiä tänne päin ja laittaa mahdollisesti vielä yhden tai kaksi lisääkin. Auman muovia meillä tuossa onkin lisää, että se ei ole onneksi ongelma. Mutta joudutaan todennäköisesti vetämään vähän tänne päin. Tänne päin, niin levyjä kyllä riittää tänne asti johonkin. Niin kuin jo valmiiksi seinähän laitettuna. Ellei mä sitten lyö tuonne korkeutta lisää. Saadaan sitä mukaan tuohon tilaa lisää. No, mutta se on sitten hetken ajan ongelma. Nyt on tarkoitus saada tuo kuivaaja tosiaan täyteen ja uusiksi kuivaus päälle. Mä kävin tuo päällä jo laittamassa sen luukun ja virittelin putkiakin jo valmiiksi vähän terävempään kulmahan, että saadaan sitten tyhjättyä tänne päähän seuraavaa satsia. Ja nyt käännetään tästä tuo kuivaajahan, ettei elevaattori mene tukkoon. No on lappu kuivaajan kohdalla, niin se menee kuivaajahan. Sen jälkeen tänne laitetaan vintat paikalle. No on. Ja tämä on tällainen fletares, kun viereinen on tiukka kuin mikä. Kummin päin se nyt siellä on ollutkaan, niin saataisiin se tuosta pysymään. Noin se pysyy siellä ja sitten voidaan kurkata vähän tänne, ettei siellä ole tuvoksia. Kaura kyllä menee niin hyvin, että ei siellä ole märkä viljaa sitten eri jäljää. Sitten nuo pitää kyllä kattua joka kerta. Ei näin ole. Samanlaista luukut on toisessa päässä. Nuo ne on kiinni. Miltäs täällä näyttää? Hyvältä näyttää. Ja sitten vie kierukka paikalleen. Tää rupes paistamaan aurinko, vaikka äsken satoo taas vettä. Sitten aina meidän pitää jäähdytysaikaa kääntää tuonne jonkin verran, että se lähtee kuivaamaan. Se ei muuten laita kuivausta päälle, jos meillä ei ole yhtään jäähdytysaikaa. Mitä menee tänne vai? Etuperin. Saadaan kierukka paremmin paikalle. Tuo luukku pitää tuosta muistaa vaikka estuottaa pois. Nyt meni kierukka hahaloihin. On riittävän syvälläkin. Nyt se on elevaattorin yhteen. Sitten niin. Se on niinku kuivaaja on valmis, ei muuta kuin täytölle kääntää ja se rupeaa tuosta kuljettamaan sitten kuivaajan tavaraa. Mutta tässä välissä otetaan kärryt perähän ja peruutetaan ne jo tähän vähän lähemmäs valmiiksi, niin saadaan sitten vain kipata lisää. Merkit on tästä hyvät kärryt. Nostaa kippiä, kun tuo perälaita ei auki ja hyvin noston yhteydessä. Onnistuu tämä peruuttaminen, että kopteri muuten on, ettei käy vahvittua sen suhteen, että kärri tosi yhteyden. Tämä raidaa sen paikkaan.
paita auki ja yhtä aikaa kun nostat kippiä, niin helppo tänne peruutella. Tänne on jokseenkin ylikin, ainakin pari pyöräkoneella peruuttaa tänne meidän kippauskuilulle. Kun tämän pari sataa kertaa tekee, niin sen jälkeen se voi onnistua jo ensimmäisellä tai toisella kerralla. Varsinkin nyt kun tässä on näitä säkkiä vähän puolella sun toisella, niin on niin kuin vielä vaikeampi kuin nyt käymään. Tulee tuosta nyt vähän varisilla jostakin. Pahasti. On kipeä. Mä joudun ottaa ihan tänne. Niin saadaan vähän korjattua. Tää rakkuria saada enemmän tuonne kamerasta katsottua niin vasemmalle. Onpa pakko nostaa vähän varistoa jonkin verran lakaasta. Taitaa mennä ja vähän liikaa menääkö, ei mene. Ei mistä jotakin, mutta siltäkään ei näe, kun on niin paskaa. Kyllä se siitä taitaa mennä aika hyvin. Mä käyn tuolla S-välistä laittamassa elevaattorin päälle ja sitten vastakin vaan lisää, mä vaihdan taas vähän kopterin pakkaan. Tämä on tämä kamera joukko. Mistä välistä tuu oikein varis on? Jaa, siellä on Jesari-patentti vähän pettänyt, kun isä tuolle teki joskus vähän kipiää tuolle perälaeralle. Se on vähän solmus. Nyt tuolta täytölle ja nyt pitäis ruveta kuivaajahan pian menemään tavalle. Siitä alkaa hävitä. Siitä alkaa jopa. Se menee tuolta kautta noin ja siellä on se spiraali, mikä heittää ja ympäri kuivaajaa. Ja sitten se valuu alhaan. Täytetään se melko täyteen vain nytkin. Kuitenkin sillä lailla, että me saataisiin tässä vielä kaksi kuivaajallista. Nämä ei yhteen kuivaajahan nämä kärryt mahdu. Koska tämä monttu on näin täynnä. Niin, no, se voi olla, että mä teekään tuosta välttämättä aivan täyttä kuivaajallista. Jää katsoa vähän tilanteen mukaan, että kuinka tämä nyt tähän menee. Että jos mä joudun jättää oikein vajaaksi ratsin, niin sitten mä saan laitettua tuosta nuota kiinni, niin siellä pysyy ilma paremmin, lämmin ilma paremmin, jos on oikein vajaa se kuivaaja. Tämäkin on vähän kostia. Ei nyt pahasti, mutta mä nyt jaksa tuossa ottaa kosteutta. Niin tota, mä en varsinaisesti sillä tiedolla tee mitään. Täällä on se tussi, mikä haisteloo tuota lämpötilaa sitten. Kosteutta, niin tuota mun pitikin säätää vähän. Että me on pää 60, niin mä laitan sen nyt 50, niin sitten kun mä laitan tuota öljypolttimon päälle ja tuosta kuivauksen, niin se jäähdytysaika siellä jo olikin. Niin poltti pystyy päälle ja sitten se pitää tosiaan niitä kuivaamaan ja kierrettämään elevaattorin kautta. Ja sitä dataa. Nyt paistaa komiasti aurinkokin. Pitää mun johonkin välissä sitten tulla vähän seuraamahan noita kosteuksia. Mä oon vähän välimittausta, mutta tuo suutti ei välttämättä aivan täysin paikkaansa pyrä. Niin sitten sen takia pitää vähän itsekin käydä välillä mittaamaan. Tässä tiedää, että tuo on melko kostia, kun jättää tuolla ja tuohon panttaan. Tää hieru vaikuttaa vain tosiaan. Mutta kyllä se ainakin tuntuu aivan hyvin menevän kuivaajalla. Sillä se on vain tärkeää, ettei märkä tatsi istu kuivaajassa, sitten se voi jässähtää siellä ja sitten se tekee kuivaajan pääs ongelmia. Ja kun on epätasaisesti kuivannut, niin joudutkin täyttää koko kuivaajan. Tai tyhjätä ja täyttää uusiksi. Että se on hyvä laittaa.
heti perähän sitten se kuivaus päälle. Hertsit on kyllä mukavat kärryt kaikin puolin, ne on ykköskärryt ja muutenkin niin oikeinkin näppärä. Oikeutta sain olla viljalaidoissa enemmän kuin Hollannin torvi, kyllä ylettyy ja ei ole ongelmaa siinä asiassa. Kuinkas meidän kopteri täällä pysyy ilmassa, kyllä tietysti akkuakin näyttäisi olevan ja sitä rataa. Mä nyt vähän peruutan täällä niin. Taaksepäin enemmän. Olisi ollut hyvä varmaan lapioidella. Hyvä, tuolta renkaisten on pois, niin nyt se valuu saman tien saman verran takaisin. Laittanut kunnolla käsiä. Katsotaan saako sinne nyt kipattua vai pitääkö mun ottaa vähän eteenpäin lapioida tuosta kuilun edestä. No. Oi. No kyllä tuossa on lankkujen reuna näkyy, niin kyllä mä tuosta saan kipattuakin. Joka tapauksessa sinne joutuu sitten lapioiden. Niin. Menkö näille? Katsotaan kuinka päin meidän perälaita toimii. Jos tuonne kuuluu mitä se oli muistaakseni neloslohkos. Joo, itsehen päin näköjään, niin sitten aukenoo. Vähän työvalua taaksepäin. Näköjään vähän kuinka siellä jyviä varisoo. Laatosuppilokin rakennella vähän uusiksi, korkeammaksi ja paremmaksi. Siinä olisi kivempi sitten kippailla kuodimia. Ja mahdollisesti se, että voisi vain kaataakin tuohon jonkun pikkukärryin. Se saisi vaikka etukuormaajalla lykättyä sen. Menikö se nyt kiinni, kun sitä aina vain tuloa. Laitetaan sitten laitaa alahan. Ei oikein paljon tullut. Niin alkaa olla tämän kuivaajan täyttö loppusuorella. Siellä on vähän yli puoli kärryä nyt vielä toiseen satsiin. Ja on varmaan tästä lapioitten kaikki tuossa ylimenneet vielä tähän kuivaajalliseen. Ja käyn katsomaan tuo ylhäällä, että mihin ne vaiheessa siellä on, että kuinka paljon sinne mahtuu. Niin osaan sitten vähän tumplia, että lapionko vai enkö lapioa. Että menis sitten tuokin kärryllinen tuota niin hyvin tuonne. Päästääs helpolla tämä homma. Näin, otin tuosta noita lautojakin pois, niin sai vähän helpommin lapioutua tuosta edestä ne pois. Siellä meni aivan viimeiset. Nyt voitais mennä katsomaan tuonne, että miltä tie näyttää. Tulee siellä ykkönno näkyy tai miksi sen on tänne sanottahankaan. Ja Borjaskin jäi vähän näkyviin, mutta on tuolta perältä taas vaihteeksi vähän enemmän täynnä. Tuon saa kääntää nyt tuohon ja vaikka meillä nyt jäikin tämä monttu täältä tyhjäksi, niin mä otan silti tämän kierton täältä pois. Lykkää sitten tuota. Ei lykkää tuota kuivaajasta päin. Anttuu sitten tapaa ja samaten tuo luukko toi kaitamista päin. Polokasta sitä vielä. Ja tuo ei kääntynyt. Menee edelleen kuivaaja. Sen jälkeen se on kaikki valmista, kun kuivaaja on täynnä ja vivut pysyy samana. Ja nyt meillä oli jäähdytysaika, niin ensimmäisenä ylipoltin ykköselle ja sen jälkeen kuivauksen. Sitten tää luukku kiinni ja sitten tullaan joskus
että miltä vaikuttaa. Ja sama ruppa sen kupaan jatkuu. Tämä oli tällainen tämä toinen osa tästä videosta. Ei se kuivaajan täyttö sen kummempaa kuin mikään muukaan homma. Nyt meni aivan jouhevasti, kun ei täytetty liian täyteen ja ei mikään mennyt kukkoon tai mikään muutenkaan hajonnut. Voi tässä näköjään joskus onnistua sitten tässä hommassa. Näillä jatketaan. Kiitoksia, jos katsoit videon tänne asti ja muistahan tilata kanava ja tykätä videosta ja kommentoida vaikka, jotta minkälaisia kuivaajia teillä on tai minkälaisia kuivaajasysteemiä ja minkä merkkisiä. Olisi mielenkiintoista kuulla, minkälaisilla laitteilla muut kuivaa. Mutta näillä jatketaan. Se on ensi kertaa. Morjens!